Minä olen Pekka Kaunismaa, yliopettaja humanistisesta ammattikorkeakoulusta. Kimmo Lett, lehtori humanistisesta ammattikorkeakoulusta. Pitäisikö järjestöjen olla tuottavia? Mitä ne tuottaa silloin, kun ne tuottaa? Tuottavuudestahan puhutaan tavattoman paljon tänä päivänä. Halutaan, että työ olisi tuottavampaa ja yleinen työn tuottavuus on kai kääntynyt laskusuuntaan, kun se on tähän saakka noussut jatkuvasti. Tämä tietysti on aluksi varsin vieras lähtökohta järjestötyölle, mutta onhan tuottavuus siis yksinkertaisesti ajateltuna selvää myös järjestötyössä, eli ajatellen sitä, että järjestötyöhön laitetaan panoksia, vaikkapa rahoitusta, niin tuleehan sillä tietysti tulla niin kuin tuloksiakin. Panosta ja tulosta välisestä suhteestahan siinä on kysymys. Tällä hetkellä itse kerännyt, tai olen kerännyt sellaisen aineiston toiminnanjohtajilta, operatiivisesta toiminnanjohtajilta kerätty tämmöinen haastatteluaineisto. Ja voisin kuvitella, vaikka mä en kysynyt tämmöistä kysymystä varsinaisesti, että mitä heille tulisi mieleen tuottavuus käsitteestä. Ainakin yli puolelle näistä vastaajista niin kysymys tuottavuudesta hämmentäisi lähtökohtaisesti, mutta varsinkin niitä toiminnanjohtajia, jotka on mukana tai heidän edustamansa järjestöt on vahvasti mukana palvelutuotannossa, niin heille koko kysymys tuottavuudesta ei välttämättä olisi mitenkään hankalampi kysymys tavallaan. Niin hyvin vahvasti järjestöjohtajat tunnistaa nämä ikään kuin vaikuttavuuden tavallaan tai tämmöisen hyvän johtamisen ja resurssien tehokkaan käyttämisen elementit. Että järjestössä, niin kuin toit esille, niin tämä ei ole pitkä trendi. Tämä on tavallaan tämä kyse tuottavuudesta tai managerialismista tai että miten hyvin vastataan panostuotosajatteluun, niin tämä ei ole kuin vajaa parikymmentä vuotta. Ehkä Suomessa ei ihan sitäkään. Jos järjestöjohtajille yksinkertaisesti kysyisi vaikka tällä tavalla, että pyritäänkö ja pyrittekö te toiminnassanne mahdollisimman hyvään ikään kuin tämän rahan käyttämiseen, resurssien hyödyntämiseen, että te oikeasti saisitte myös tuloksia aikaan, niitä tuloksia, mitä te tavoittelette, niin varmaan kaikki sanoisi ehdottomasti. Tuottavuudesta, kun puhutaan, niin se on kovin managerialistinen termi ja käsite, ja työntekijät, ammatillisetkaan, niin ikään kuin haluaa välttämättä käyttää tämän tyyppistä käsitettä kuvatessa omaa toimintaansa ja tekemistä. Se on mun mielestä tärkeää, että järjestössä löytyy ihmisiä, työntekijöitä, jotka osaa myös pukea sen tälle kielelle, ikään kuin tulkita sen, kääntää sen rahoittajien ikään kuin kielelle ja tämmöiselle nykyajan kielelle. Sitten on terminologia, joka on järjestöille paljon tutumpaa, eli työtä priorisoidaan, keskitytään ydintehtäviin, karsitaan sälää työstä. Se on varmaankin ihan normaali arkipäivää. Kääntäen tätä terminologiaa, niin kysymyshän on tuottavuudesta. Kyllä. Oikeastaan. Järjestöjen työlle ei välttämättä sovi useinkaan numeeriset mittarit. Sanotaan nyt yhteiskunnallinen vaikuttavuus tai jäsenten toiminnan osallistavuus tai tämän tyyppiset asiat, niin niitä on kyllä aika hankala numerista mittareihin, mutta sitten laadullisesti ja niitä voi arvioida ja arvioida päivittäin järjestötyössä. Onko tuottavuus enemmän nimenomaan järjestön ammattilaisten ikään kuin puhetta ja näkökulmaa siihen teemaan? Mä tunnistan hyvin ton esimerkiksi priorisoinnin, että mitä ammattilaisemmaksi joku järjestötoiminta muuttuu tai mitä enemmän sinne ikään kuin tuodaan sitä ammattimaisuutta, sen enemmän pyritään nimenomaan niitä rönsyjä ikään kuin siivoamaan ja keskittymään ydintoimintoihin tai johonkin tärkeiksi katsottuihin näkökulmiin ja jäsenkunnalta ja vastaavilta halutaan tätä ikään kuin priorisointikeskustelua. Ja se haastaa myös jäsenkuntaa hyvässä ja pahassa nimenomaan miettimään, että mitkä on näitä olennaisia tämän järjestön tulevaisuuden kannalta olennaisia ikään kuin tavoitteita ja niitä kohti pitäisi mennä. Kyllä tämä, niin kuin, tässä voi olla myös hyvin hedelmällinen tämä järjestön ammattilaisten ja sitten nimenomaan työntekijöiden ja sitten nämä vapaaehtoistoimijoiden jäsenkunnan välinen ikään kuin dialogi, jos se saadaan hyvällä tavalla niin kuin aikaiseksi. Mutta jos ei dialogia saada aikaiseksi, niin vaara on kyllä se, että jäsenten ja järjestötyön toimintaan osallistuvien ihmisten
näkökulmat jää ammattilaisuuden terminologian varjoon, että mitä on tuottavuus, onko se menestystä niin kuin jollain ulkoisilla kriteereillä vai onko se tuottavuus sitä, että ihmiset saavat hyvän harrastuksen ja hyvää seuraa yhdessä tekemisessään. Mikä on se tuottavuus oikeastaan? Ketkä loppujen lopuksi asettaa enemmän tavoitteita ja toiminnan ikään kuin suuntaviivoja on erittäin tärkeää niin sen järjestön niin tulevaisuuden kannalta. Juha Heikkala on puhunut esimerkiksi siitä, että hyvin harvat järjestöt tai liian harvat järjestöt kysyy niiltä ihmisiltä, jäseniltä oikeasti, mitä ne haluaa tehdä tulevaisuudessa niin siinä järjestössä. Eli liian paljon järjestöt tekee sitä, mikä on totuttua. Ja ehkä jossain määrin voisi ajatella tehdä myös sitä, että mitä rahoittajalta niin odotetaan tai mitä ajatellaan, että rahoittaja tykkää. Ja ei pidetä tarpeeksi ehkä ääntä siitä, että mitä se jäsenkunta haluaa oikeasti itse ja se järjestö. Mm.